Moi, mä meinasin, että mä voisin nyt tässä vaikka leipoo, niin mä oon niinku matkalla tuolta salilta. Joo. Kaapista pitäis niinku löytyä voita, sokeria, aliinisokeria, jauhetta, ruokasodaa, suolaa, yksi kananmuna, vehnäjauhoja ja sitten nuo suklaat, mitä mä just kävin hakee. Eli siis suklaat, okei, joo, siellä. Sitten onks meillä voita? No siis ei oo ihan voita, mutta löytyy, joo, hyvä. Ehkä tuo on parempi, että se on tuolla kylmässä ja sitten apua löytyy siis sokeria, mutta mä en tiedä, että riittääkö tuo. Kyllä ehkä saattaa riittää just ja just. Sitten täältä löytyy sokeria, jees. Liininko. Joo. Se on pientä. Aika kova. Eivin jauheita ei oikein ole, että niitä on aika vähän. Niitä nopea tosta hakee. Ja sit niinkö täällä löytyy suolaa, jees, hyvä. Ja sitten niinkö soodaa. Vehnä ja jauhoja oli niinku oikeesti aika vähän, niin ne ei kyllä niinku riitä, niin mä sit niinku nyt lähdin niitä hakemaan ihan nopeesti. Mä vähän näytän aika fiksulta nyt just kun mulla on tämmönen sadetakki ja sit niinku reeni on sit et joo. Nyt on ja aloja millä leipoo. Mulla on nyt taas niinku 2 pulhaa ja toiseen me nyt niinku punnitaan kuivat aineet. Toiseen mä laitan voin ja se voi menee ikraan. Vehnä jauhoja oli toi 5 käsiä. Kyllä joo, hyvä.
Siinä hetki miettii, että kuinka äärin vai miten. Kyllä ihan, en ihan ihan ok. Asuttaa pikkusen. Sitten ihan pikkusen suolaa. Okei, nyt niinku löytyy tästä apua. Missä toi aaka on ässä? Aaka. Jees. Sitten mikä on? Tai en mä tiedä, ehkä Attila olisi yksompi, mutta joo. Ja sillä aikaa kun toi voi on ikässä, niin pyritään toi minuutti. Miksi vittu meni yöllä hindi? Tää järkä. Oja onneksi ajan ok. Ula siis. Tuo tohon ja sitten oi takas pääkaappiin. Siis tää noppu. Joo, sit kun meillä on toi oi tossa, niin otetaan se tohon yleiskoneen kulhoon. Jees. Laitetaan tää seinään taas välissä. Mitenko menee tänne? Apua. Joo. Jes, mulla on nää haluat nyt täällä. Niin ruvetaan tekee aikanaan. Itäs vaaka ehkä laittaa äsvä välissä aappiin, ette mene hukkaan tai en tiedä. Oho, mä oon siis niinku ihan älyttömän hyvä hukkaamaan avaruita. Nyt mulla on toi okei, valmiina hauhat ottaa ossa ja sit toi kananmuna on tuossa osissa ja pitää tässä välissä siis niinku jossakin välissä ilkkoa uklaa sit tohon valmiiseen aikanaan, mut mä teen sen varmaan siis siinä vaiheessa kun toi aikana on
valmis. Tässä välissä olisi noin suklaat ilkkoa. Siihen pitää olla totta kai leikkuulauta ja niitä löytyy kaapista. Ei ollut oikein loketa. Yes. Mä tein niinku viimeksi just niinku Nintendo akseilla eksejä ja niistä kyllä tuli ihan hyviä. Niin toivotaan, että nyttenkin tulee. Se oli ehkä niin kuin, 200 astetta, jos mä en ihan välin sitä kahtonut. Missä se lukee täällä? Joo, 200 ja 7 minuuttia. No niin. Kyllä musta siltä ehkä nyt tuntuu, että tää ei olisi ihan fiksu tässä kohtaa iivota. Et joo, voidaan iivoilee. No, oillahan on ok. Mä voin laittaa kahvit taas samalla tippumaan, kun itähän eksien kanssa olla ahavia. Kyllä musta tuntuu, että nää eksit ihan ok onnistu. On silleen niinku ihan oikeesti kohtuu pehmeitä ja sitten nois suklaattomaatti tulee silleen niinku tosi kivasti jokaiselle suuntumalle kun ottaa haukun ja sitten nää eksit on silleen niinku sopivan ilma ja et niinku joo.